Hyvää päivää, perkele. Perkele. Pysyhän pystyssä sinä. No niin, nyt pysy pystyssä ehkä. Erikkä, hyvää päivää, Vamruusni. Ois, tota. Ois tuo. On tää päivä. Ja esimerkiksi pöntinen tullo taustalla vaihdan huomenta juuri tähän parempaan. Sänkykki on paljon parempi lähtökkä, vaikka jousin sänky. Oi jes. Ja tolleen. Sitä jos vähän sisustelis on vaatis järjestyssä vähän siinä. Tolleen. Katso nytte. En tiedä vedä. Kaupassa käyty. Ei vittu, mä en muista sitä. Kauppakaisvideo. Voi vitsi. No, pitää tehdä seuraavan kerran, kun käyn kaupassa. Oli mielessä, mutta sitten piti mennä syömään, niin unohtu. Mutta mä toivotan kaikille hyvää päivän jatkoa. Tää on maanantain päivän höpinät. Ja nyt on täällä yksinään tässä solussa, kun on intervallijaksolla lähti poikkein. Mutta eiku, hellumareen.